Tää on niinku ihan hirveä ympyrä. Tuolla on tietenkin piikki. Sitten on noi talot. Me voidaan me sieltäkin yrittää. Se olis loadit silleen, se on tossa ylärinteen. Sitten missä ne on. Okay. Mä en näe niitä. Tarvitsä armoreita? Mä oon edelleen siinä tarkkaan. Mä en näe ketään. Se on kaunis tuolla. Pitäisikö mun kiertää? Mä pusken. Hyvä. Tos pääs vai? Tulee ihan just tossa. Joo. Tippuu alas. Okei. Okay. Toisessa suunnassa rikkoutu lasi. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Kuuluu iskimistä. Tossa ois nähty. Oi. Ikkunas. Pääsäks sä? Joo. Threat is, I won't let you fall here. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Joo, kaksi tiimiä, kolme playeria. On tässä talossa. Joo. Joo, kaksi. Sä oot tossa yläkerrassa tai tossa. Joo, mä näen. Nollakilli.